Siitä me voisi tärättää sinne Jordaniin. Joo. Tässä on vielä hyvät tämmöset kiihdytykset tuokkii, että minä alana kiihdytään. Joo. On täällä kamera valmiina. Hyvä. Niin, lähden tulemaan. Joo. No ei se ollut paljon. Joo. Otetaan. Kokeile. Ai. Se kävit hukkumassa välillä. Joo. Oi. Vittu tää spawnas tänne jonnekin helvetin mäkeen ihan vitu korkealle. Okei. No, mie tiputtaudu. Se on tän luolan yläpuolella hei. Joo. Tiputtaudu sieltä, me otan kuva, kun se ajattas siitä alas. Joo. Korina kuuluu jo hyvä. Onneksi ei sattunut mitään. Joo, aika pehmeän näköiset laskeutui siihen. Ei vittu. Niin se vittu on pörinä kun... Ah! Ei nyt se... Ei vittu, se palaa se mun mönkki. Ui vittu. No, hyppäis sieltä tota... ilman mönkkäriä, niin mä otan siitäkin kuvia. Joo. Tuun. Joo. Ruumis lensi sellainen, kun hypäten suorilta jaloilta tonne jontkaan. Ai joo.